ja myöskin velkojen mitätöimisestä. Tässä Syrizan mallissa jäljelle jäävä osa veloista se maksetaan takaisin talouskasvusta eikä riistämällä kansaa tai leikkaamalla yhteiskunnan toiminnan kannalta niistä tärkeimmistä ja välttämättömistä osista. Tämän Syrizan mallin mukaan Kreikan julkiset investoinnit vapautetaan EU:n vakaus- ja kasvusopimuksen rajoitteista. Ja talouden elvyttämiseksi Syriza vaatii julkisille investoinneille Euroopan investointipankin rahoitusta ja sitä, että Euroopan keskuspankki alkaa ostaa niitä valtion velkakirjoja. Hyvät toverit, näiden uusien sosiaalisten joukkoliikkeiden, yhden asian liikkeiden, kapitalismiin kriittisesti tyytymättömien, tasa-arvoa edistävien feministien ja esimerkiksi vihreiden kreikkalaisten ääni, niin se kuuluu hyvin tuossa Syrizan toiminnassa ja me toivotaan, että se näkyy tietysti vaalituloksessa. Syrizan toiminta ja tämä politiikan yhteistyö näyttäytyy Kreikan kommunistisen puolueen KKE:n ja tiukan luokka-ajattelun näkökulmasta kyllä haasteelliselta. Ja kyllä me täällä SKP:ssa ymmärretään tämä KKE:n kritiikki, mikä kohdistuu sosialismiin siirtymisen strategiasta. Ja kyllä me täällä SKP:ssa jaetaan myöskin se huoli kreikkalaisen radikaalin AY-liikkeen, jota Kreikassa edustaa PAME. Heidän huoli työmiehen ja työnaisen perusoikeuksien toteutumisesta ja niistä reiluista työelämän pelisäännöistä, edunvalvonnasta. Kyllä tämä Kreikan taistelu ja sen saavutukset kaikessa kritiikissäkin avaa meille suomalaisille radikaalin vasemmiston ja joukkoliikkeiden yhteistyölle uusia haasteita ja mahdollisuuksia. EU-kuripolitiikkaa ja esimerkiksi Suomen keskustapuolueen into kokoomustakin laajamittaisempiin leikkauksiin kertoo siitä, että me täällä Suomessa me kohdataan ihan samat haasteet ja ongelmat, vastakkainasettelut, kuin mitä kreikkalaiset toverit nyt omalla Thessaloniki-asiakirjalla lähtee ratkomaan. Me annetaan, ja toivon niin hyvät toverit, kaikki tuki Syrizan taistelulle, tälle Kreikan radikaalin taistelulle, kamppailua leikkauspolitiikkaa ja EU-kuristamista vastaan. Työväenluokan perspektiivistä on ihan selvää, että me ollaan osa tuota kansainvälistä taistelua, luokkataistelua, jossa vastassa on kapitalismin vanhentunut ideologia. Me kutsutaan nyt kaikkia politiikan suuntaan Suomessa muutosta haluavia mukaan tietysti meidän omiin vaaleihin 19. huhtikuuta. Oli. Hyvät toverit, kun on kuukaudet laskettu, ne käy vähin. Muistatte varmaan, kun tuo perussuomalaisten Oinonen, sehän se varoitteli, että kohta ne menee sijan kanssa naimisiin. No, olisi varmaan pitänyt sitä Oinosta alkaa kuunnella, nimittäin Vasemmistoliiton puheenjohtaja Arhinmäki, sehän se nyt aikoo rekisteröidä suhteensa tuon keskustapuolueen Kakkaran kanssa. Kakkaraha oli se Sipilän käsissä pyörivä sektorilaite, jolla on tulevaisuudessakin helppo katsoa, että mistä leikataan ja kuinka paljon. Arhinmäen unelma hallitusyhteistyöstä keskustan ja sen Kakkaran kanssa kertoo taas siitä, että suomalainen parlamentaarinen vasemmisto haluaa aina kulkea käsi kädessä porvaripolitiikan kanssa. Tämä hallitushimo on ihan älytöntä. Miksi jo tässä vaiheessa kuuluttaa poliittista liittoa oikeiston kanssa, vaikkei vaaleja olla vielä käyty? Sanon toverit, että voi politiikan kevättää. Tämä keskustan puheenjohtaja Juha Sipilä. No hänhän on ensin hukannut omat miljoonansa ja nyt keskusta haluaa sellaisen saman Sipilän hukkaamaan meidän yhteiset miljoonat pääministerinä. Sipilä on oman vaihtoehtopamflettinsa jälkeen ryhtynyt tosi toimiin ja vaatii siinä tunnetussa Porin puheessaan 200 000 uutta työpaikkaa luotavaksi julkiselle sektorille. Ei, kuin yksityiselle. Nimittäin julkista ei saa paisuttaa, sanoo Sipilä. Sipilä lopettaa Suomi kuntoon koko voimalla vaalikampanjalla myös velaksi elämisen.
Vaviskaa laiskat, saamattomat, työttömät ja eläkeläiset ja keskustalaisen Suomen jarrut. Keskusta haluaa nimittäin Suomesta kokeilevan yhteiskunnan ja lopettaa jarruyhteiskuntaa ylläpitävät ilmiöt. Tämän kytkinkaasu Sipilän mielestä tulevaisuudessa Suomi tarvitsee tiukan menokurin ja julkisten palvelujen tuottavuutta. Sitä on nyt näiden ehdolla ja kustannuksella parannettava. Keskustan menokuri tarkoittaa käytännössä sitä, että uutta jaettavaa ei ole, eikä keskustan johtoisessa hallituksessa sitä tule myöskään olemaan lisää. Sipilä sen osaa tiivistää paremmin kuin minä. Hän sanoi, että edessä on vaikeat talkoot. Keskusta ilmoittaa jo nyt, että isot rakenteelliset uudistukset on saatettava määrätietoisesti maaliin. Suurimpina haasteina on Sipilän porvaripelissä tämä yksityissektorin työpaikkojen synnyttäminen. Sitten kakkosena on tämä sote-sopimus ja kolmena tietysti tehtävien karsinta kuntasektorilla ja eläkeuudistus. Hyvät toverit, tämä keskustan viesti äänestäjille ja sen hallituskumppaneille on vaikea. Tämä viesti, mitä keskusta laittaa, on ristiriitainen ja sekava. Keskusta sanoo, että lähipalveluista on huolehdittava. Sipilä ylpeilee, että kunnat vastaa ihmisten arjen palveluista ja että nämä kunnat on keskustalaisen ajattelun ydintä. Mutta keskusta vaatii nyt kunnille työrauhaa toteuttaa sote-uudistus. No mikä niitä kuntia nyt sitten häiritsee, kun ne rauhaa tarvitsee? Minä väitän, että koko Suomi ja kaikkia Suomen kuntia häiritsee keskustan lisäksi myöskin kapitalistinen voiton tavoittelu ja markkinapelin politiikka. Sillä nimittäin on Suomi ajettu nykytilaan. 10 vuodessa yhden valtion budjetin verran on siirretty sieltä julkiselta sektorilta yksityisiin taskuihin. Eikä se yksityinen ole selkeästi kantanut yhtään mitään yhteiskuntavastuuta. Mä sanoisin ja väitän, että kuntalaisia häiritsee, tai on olemassa selkeä epäluottamus suuntaan meidän päättäjien kohtaan ja eduskuntapuolueisiin. Demaritkin innostu, mikä ei ole tietenkään mitään uutta. No uutta Liisan listaan ei laatinut, mutta melkein samanlaiseen tultiin. Puheenjohtaja Antti Rinne ennätti jo perjantaina esittelemään omaa leikkauslistaa ja kyllähän nämä eduskuntapuolueet on kaikki samassa linjassa ajamassa alas kunta.